on päästy klaaniin ja jouduttu vielä sotaankin. Eli mulla on täällä 0 kippoa ja me ollaan sodassa sisällä mun mielestä. Kyllä, me ollaan tällaisella kylällä. Mä tein tohon joku nopeen sotakylän vaan. Nopeen sotakylän tällaisen. Lähinnä ideana se, että vaikea lureta. En mä nyt tiedä, onko tää nyt niin vaikea, mutta jos joku kokematon pelaaja tänne hyökkää, niin voi olla vaikea. Mutta mä en tiedä, mihinkä mä noita kultia laittaisin. Laittaisin mä näihin defuihin? Vai mä voisin tietysti poistella näitä kiviä, näistä tulee gemejä. Otetaanpa näitä kiviä täältä pois vähän, niin saadaan gemejä keräiltyä. Nähän on aivan törkeen kalli. Oho, tohon menis koko säiliä. Tohon menis puolet. Otetaan yksi tonne, joka vie puolet. On kyllä kallista. Otetaan sellainen, saadaan sitä gemejä. Me ei viitti noita näitä ottaa pois, kun näin menee. No näihin ei mekla itse asiassa paljon mitään. Voitais ottaa noitakin tosta pois. Näillä siis saa gemejä keräiltyä. Hidasta puuhaa. Todella hidasta. Onks mulle, mä en ois kattonut, onko mulle tullut. Nice and tidy. Aha, me saatiin täältäkin. Poista 5 estettä, puuta, kiveä tai puskaa, niin saa 5 gemiä. Otetaan talteen. Oliko siellä muuta kaikki? Mitä tommonen? Miksi ne on niin kalliita? Mä haluun kerätä. Mä tarvin 10 tunnin kulut. Niin muuten, mä laitoin labra. Mä en huomannut sanoa. Mä laitoin labraan pyörimään. Arsut tulemaan. Ne tulee 10 tunnin kuluttua ja ne ei ehdi, ikävä kyllä, ne ei ehdi tähän sotaan. Tietysti jos mä panttaan tota ekaa hyökkiä. Täällä oli vaan tällainen tilanne täällä pohjalla. Katsotaan Luka. Tosta mä saisin varmaan. Riippuu tietysti mitä täällä on. Siitähän se riippuu. Jos siellä on joku valkyrie, niin kuse se on. Mutta tota, niin jos siellä on jotain lievempää, niin tuskin siellä ei mitään lievää. Voisikohan Baby Dragoni hyvä pyytää omaan klaanilinnaan? Voisi pallekin. Se reitsin alle. Jos se jää yksin tänne hillumaan, niin se kyllä tuhoaa nopeita tämmösen kyllä. 39 on morttari. Tää on itse asiassa vähän pehmeämpi. Tuo morttari on vaan siinä. Klaanilinna. En tiedä mitä järkeä on tehdä tällaisia muureja. Mutta tota niin, onhan tässä näitä vaihtoehtoja. Klaanilinna on pahi. Mitä mä nyt, mun pitäisi laittaa joku menemään. Mä sain nämä kaikki maksille nyt. Tarvinko mä kulta? No miksen mä nyt tarvit? Pitää nää kivet täältä nyppiä maasta. Tuo on täysillä. Hei, ei kun mä tarvin kyllä tätä kämppiä. Kyllä mä laitan sen. Tuo ei kumminkaan ehdi tuo archeri. Joo, laitetaan tää menee. Tää ehtii sotaa. Ja se voi olla, että mä ehdin ton toisenkin. Mä ehdin tänkin varmaan sitten. No pumput tekee sen verran, että mä saan tuon. Joo, eli tästä rakennetaan sotakylä, joka ideana olisi antaa se jollekin. Mutta tuo antaminen on vähän kysymysmerkki. Supercellin ehtojen mukaan niin yhtäkään accounttia ei saa jakaa. Mutta onko antaminen jakamista? Jos mä sen annan jollekin, mä en niinku lainaa sitä, mä vaan annan sen jollekin. No niin, homma jatkuu ja nyt on sillipiä taputeltu loppuun ja tässä pitäisi lähteä hyökkäileen. Mulla mä pääsin tänne sotaan siis ja 2 tuntia sodan alkuun, että mä haluaisin ton sillin sitä ennen. Lähdetään katsomaan, minkä näköinen pilvi on
nollassa kipossa. Täällä on toinen armeija tulos. Mennään vähän treenaan samalla tällä lössillä. Nyt on nollan kipon hyökkäys. Mitä täällä on? Huono luutti. Etitään nyt jotakin. Mitähän mä nyt etsin? Mä en tiedä, mitä täältä voi etsiä. Wow, 20 tonnia. Hei, tänne me mennään. Tuolla olisi tommosta ja... Me halutaan tietysti toi morttari ekana, sille klaanilinna. Tuo me halutaan ekana pois. Onko täällä mitään muuta krääsää? Ei, kyllä me lähdetään tähän. 3-1 offeri. Okei, laitetaan tohon tota niin noita. Katsotaan vähän yllättyykö toi morttari. Tohon yllättyy tietysti. Se on muuten aika paha. Laitetaan tuo giantti tonne. Gianttilauma, sit laitetaan... Oho, tämä paino. Niin mun pitäisi käyttää toi klaanilinnakin tosta pois, että mä... Nyt kun ne ottaa ton morttarin tuolta, yllättyykö? Ei ne ylläty. Oli sillä klaanilinna, se ei vaan näky. No nyt ne saa ton morttarin, niin tää on taputeltu. Tulee aika hyvät lootit näin niinku suhteessa. Mitä voisi tulla? Otetaan nää ekstra rakennukset tuolta. Tuollakin on jotakin. Joo, eiköhän tää tipu. Ei laiteta ihan kaikkia. Mulla tosta on toisen koneen tyhjäysoperaatio menossa. Mä kyllästyn, se oli niin solmussa. Mäkkikin menee solmuun. Niin mä uudelleen asensin koko käyttiksen. Sen sai verkosta onneksi ladattua. Niin. Sen kanssa mennyt tässä nyt jonkun aikaa, mutta... Mutta nyt se rupeaa näyttää jo aika hyvältä. Se jo asentelee ohjelmia ja 4 minuuttia enää siinä. Hei hei, mitä ihmettä? Mä rupesin katsella jotain aivan muuta, niin täällä jengi kuolee. Eihän mä saa. Pitääkö mun käyttää toi klaanilin? Mitähän siellä on? Oi, siellähän on. Aivan overkillit. Mä saan kumminkin aika hyvät lootit ja mun olisi kumminkin pitänyt tyhjätä toi klaanilin. Mun näköjen kullat on aivan täynnä. Kullat on täynnä ja elluakin. Nyt menee kullat nurmikolle niin sanotusti. Katsotaan saadaanko me ellua saadaan. Mä oon elluvarastoja tehnyt. Mä sain muuten 21 000. Nyt nähdään toi shieldi. Mulla oli pari tuntia äsken shieldi. Nyt sinne jää 1.5 tunnin kaadi, joka tarkoittaa... Siitä, mitä tuolla nyt tulee. No, katsotaan tämä täältä läpi. Kerätään. Varastetaan 20 000 kultaa, saadaan 5 gemiä. Mitä muuta siellä oli? Varastetaan 20 000 elikseeriä, saadaan 5 gemiä. Meillä rupeaa olemaan jo noita kempuloita tuolla jonkin verran. Mutta toi 27 minuutin guardi tarkoittaa sitä, että tänä aikana voit hyökätä ihan niin paljon kuin ikinä haluat. Tai mennä pois, tota niin... tämän päätteen ääreltä, millä ikinä pelaatkaan, ja 27 minuuttiin kukaan ei voi hyökätä suhun. Sitten sen jälkeen tulee teksti none, eli guardia ei enää ole. Sen jälkeen joku voi hyökätä suhun, jos et ole online. Jos menet online, niin silloin ei tietenkään kukaan voi hyökätä. Mitähän mä laittaisin? Mä tähän saisin vähän suunnitella niitä sotajoukkoja. Laitetaan noita 10, 11 ja sitten näitä loput. Tosta muuten nähtiin, minkälainen kylä toi. Katsotaan, onpa hieno. Defulokki 0 ja... minkähän näköinen kylä tää oli? Tää oli tän näköinen kylä. Siellä oli jonkunnäköiset kannanit ja jonkunnäköinen morttari. Mennäänpä katsomaan. Eli noilla joukoilla tota kylää ei tuollaisella heikolla hyökkäyksellä ei lanata. Katsotaan mitä täällä on täällä pohjalla. 3-9. Eli tän kanssa tulee olemaan vähän ehkä vaikeuksia. Nyt tuolla on pienemmät kannonit. Mutta vaikeuksia tulee olemaan. Täällä on vielä klaanilinna kaiken lisäksi. Että sekin vähän vaikeutta. Kyllä mä oon vähän liris näitten kanssa, näillä mun joukoilla.
hyökkää näillä joukoilla. Eihän siis, no niin, nyt. Nytkö löytyy? Heti kun meinasin luovuttaa. Niin kai siinä laitetaan Giantit. Mistä mä laitan, että ne juoksis suoraan tonne? Mä laitan ne tästä, niin eikö ne mene tonne morttarille? Jep. Sitten me voidaan laittaa tohon vähän tollasta ja vähän tohon eteen tollasta. Nyt se kyllä targetoituu noihin mun artsereihin. Noin. Sitten lähdetään täältä. Otetaan tuo ja tuo tuolta. Oho, ei ihan yllättynyt. Arsutorni pois, niin... Ah, tuolla oli vielä yksi kannoni. Me laitetaan sinnekin vähän porukkaa. Noin. Ei reunarakennuksia, hyvä. Nyt vaan sit odotellaan, että kyllä lauantaa ihan tänne tuo. Näitä on helppo ottaa näitä pikkukyliä. Morttarin kun saa pois, niin se on jo puoli voittoa. No tässä näköjään onnistu tällä porukalla. Saa nähdä. Kyllä, ei oo hetken näkuvan jännittänyt sota. No pian mun pitää hyödyntää tuon PH9 accountilla, että sitten rupeaa jännittää. Se on kyllä. Mä en oo sillä hyökkinyt pitkiin aikoin täysiä hyökkäyksiä. Noita luuttiin kerran darkia, että se on farmi hyökkiä. Nyt toi kyllä saa vähän liikaa lentätä porukkaa kenttään näköjään. Mutta 2,5 tonne. Tulee tää luut. Ah, Star bonus, 10 tonne. Toi on hieno, se jää. Star bonukset jää tänne. Ja näitä kannattaa ottaa ulos ennen kuin oikeesti tarvii. Nyt mä luulen, että tää riitti hyökkäy. No niin, sota on alkamassa ja hiukan jännittää. Troopit on tämmöset ja klaanilinnas on tommonen. Ei oo muuten maksi, no. Mennään yrittää heti. Mä toivon, ettei kukaan ehdi sinne vetää. Mennään me. Katsotaan nopeita tätä baseen. Ainut mikä mua jännittää on tuu. Mikä mua jännittää? Tää kyllä pitäisi olla helppo. Mennään kokeilemaan. Laitetaan barbaari sinne. Barbaari. Tohon, mitä sieltä tulee. Sieltä tuli just ne, mitä mä pelkäsin. Otetaan ne vähän tonne mas ja laitetaan muutama noita ja sitten laitetaan toi ja toivotaan, että noi hoitelee sen, joo. Sitten lähdetään tähän hyökkäykseen ihan rennolla menolla tosta vaan. Eiköhän tää tästä silittäydy tuo kannoni tosta ja siinähän se olikin. Nyt tää oli aika helppo kyllä. Seuraavaksi kokeillaan tota seuraava 3-9 ja se on jo vähän pahempi. Tässä ei nyt ollut oikeastaan mitään. Toi klaanilinna kun sai hoideltua, niin eikö se ollut siinä? Joo, tuolla on vielä hutti tuolla nurkassa. Ja tuollakin. No, noin niin nopeita truppeja, että jos aika ei tule ole ongelma. Tosiaan mä hyökkäsin pari kertaa tossa, kun tuo shieldi loppui ja mä sain 72 kippoa kahdesta hyökkäyksestä. Eli mä oon nyt 72 kipos ja mä odottelen, että muuhun hyökättäis, mutta mä olin varmaan 2-3 tuntia offlineissa ja ei hyökätty. Se oli nätti lana, sitten lähdetään pyytämään uusia joukkoja. Otetaan Baby Draakoni ja tuota. No niin, nyt on ehtinyt mennä 14 minuuttia sotaa ja täällä on nyt jo nämä alimmat kylät lanattu. Mä lanasin Toni ja tuolta on lanattu jo nämä ja tuoki. Sitten on enää tämä jäljellä. Tää on siinä ja siinä rajoilla, että saisko tätä. Mä kyllä epäilen. Täällä on vitoslevy. Kannoni, morttari. Voi olla kyllä vähän paha. Sitten täällä on vielä AD-kin. Ei, tää ei kyllä välttämättä. Täällä on, voi vitsi, täällä on noin iso klaanilinnakin jo. Kyllä. Lähetään nyt kokeilemaan. Ei tää hukkaan mene tää hyökkäys. Lähdetään yrittämään. Tää voi olla kyllä aivan harakiri. Mitenkään mä nyt tää tehtäis? Tuolla oli Builders-hatti.
otetaan tosta ulos, katsotaan mitä kaikkea sieltä tulee. No ei ehtinyt tulla kaikki selvästi, laitetaan pari. Oi herranjumala. Huhhuh, nyt ollaan kuusessa. Tästä jos selvitään, niin on kyllä aika historiallinen temppu. On nimittäin sen verran paha, sit kun ei ole mitään poisonia eikä mitään. Saadaan noin pikkusittiä sit noin. Nyt ollaan aika hyvillä vesillä. Odotetaan, että tuo kuolee. Sitten lähdetään tästä AD:n edestä heti. Itse asiassa me voitaisiin lähteä nyt jo. Kerta tuo tulee tuo ja se on meidän ainut ilmajoukko. Me halutaan tuo AD pois mahdollisimman äkkiä. Mene jo. Ei, älä rupea ampumaan vielä. Ai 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 ai. Nyt mennään tosta sisään. Saisko mun goblinit nuo? Vois saadakin. Laitetaan ne töihin. Kuinka meidän baby voi? Jos tästä tulee lana, niin on kyllä kova. Tuolla on enää käytännössä toi. Tuo tos enää. Hyvä, tankkaa, tankkaa, tankkaa. Älkää lähtekö liian kauas. Ei, baby. Babyn ei saa tulla tohon rangelle. Nyt käänny ja ota se visutorni pois sitä äkkiä. Ei, mitä se rupes ampuun? Käänny. Hyvä. Hienoa, nyt ei oo enää... Oi vitsi, täällä on paljon noita krääsärakennuksia. Nyt on Baby Dragonin varasta ja koko touhu käytännössä. Tästä voi tulla lana. Tästä voi tulla lana. Katsotaan nyt kuinka käy. 50 sekkaa. Tuo nyt hakkaa tota seinää. 40 sekkaa. Tuo voisi kääntyä toi giantti nyt, käänny nyt sinne. Eikö se yrittää tota, niin se yrittää tota tuolla. 30 sekkaa, miksei toi saa rage? Vai onko siellä rage päällä? Sillä ei näy sitä salamaa. Tuon mä tuhosin. Tuleeko lana? Tuleeko lana? Tulee lana. Aivan älytön. Tulee lana. Ei voi saada. Siis mikä TH-leveli tää oli? Tää oli joku... Ei, loppuko aika? 3, 2... Ei oo totta.